Se on moro täältä Sikarlipsin musatuolista taas. Ajattelin tänään aloittaa tämmöisen uuden sarjan, eli levyhyllykatsauksen. Eli kurkistetaan vähän minkälaista levyä tuolta mun arkistoista löytyy. Sieltä saattaa tulla itsellekin semmosia mukavia yllätyksiä. Mulla onkin tämmönenkin levy. Mennään katsomaan. No niin, ton verran noita olisi nyt tossa suurin piirtein yhteensä. Ja ajattelin, että jos käydään yksi tämmönen osio aina kerralla läpi. Ja toi ylähyllyhän käsittää sitten pelkästään tätä osastoa. Mutta katsotaan, mitä kummallisuuksia ja ihanuuksia täältä löytyy. Nämä on muuten aakkosjärjestyksessä. Ja ensimmäisenä meillähän tulee legendaarista Suomi thrash metallia suoraan 80-luvulla Airdas. Toinen Airdassi. No tietenkin Alice Cooperin Thrash-albumi. Arch Enemy. Amorphiksen Elegy. Toinen Amorphis Queen of Time. Tässä on niin jännä tää väritys, että se saattaa näyttää hassulta, mutta ei anneta sen hämätä. Sitten on Abbat, norjalaista Blackista. Ja mun mielestä ehkä yksi kovin bändi Anthrax, tosin tää levy nyt ei ole kauhean kummonen. For All Kings. Sen sijaan tää sitten onkin Anthraxilta aika timanttinen. Sitten on edelleen Anthraxia. No edelleenkin samoilla linjoilla. Oi, sittenhän täällä onkin AC/DC, For Those About to Rock. Sanokaa mitä sanotte, mun mielestä ehkä AC/DC:n kovin levy. AC/DC Poverage. AC/DC Back in Black. No onhan tääkin nyt siis kova, eihän tästä nyt voi muuta sanoa. If You Want Blood samalta orkesterilta. Ja Flick of the Switch. Tämähän on ehkä niinku sitten toisiksi kovin levy AC/DC. Ja tähän liittyy semmonen, että itse asiassa tähän levyyn ei vaan kasettiin. Mulla oli joskus jouluna 80-luvulla, niin sain mummilta ja vaarilta rahaa, että käy ostaa itselle joku mieluinen kasetti. No minähän kävin ostaa tämän AC/DC:n Flick of the Switchin Itäkeskuksen City Marketista. Ja en malttanut tietenkään sitten odottaa ihan jouluaattoon asti, että saa kuunnella tätä. Mentiin kaverin Jonten luokse ja kuunneltiin salaa siellä sitä. Ja sit vastein mummille, että tänne mä kävin ostaa. Mikäs? Blossom Hilli. Joo, kappas. Tätä en ollut muistanutkaan, mutta tiesin kyllä sen olevan mulla. No sit tulee tätä osastoa
Body Count. Ice-T:n, räppäri Ice-T:n tollanen metalliprojekti, tai ei kai se nyt enää projekti ole. Body Countilta Bloodlust-levy. Jatketaan Body Countilla. Carnivoreko toi on levyn nimi, joo. Ja sitten on Barbecue Barbies. Ja sitten on Blind Channel. Tämä ostettiin tyttären kanssa Rovaniemeltä Kirpputorilta. Hän on suuri Blind Channel-fani. Ihan hyvä levy kyllä minunkin mielestä. No sitten, tietenkin Bon Jovia 7800 Fahrenheitia. No sittenhan on tietenkin vielä Bon Jovi Slippery When Wet. Mikäs täältä sitten tulee? Tää on Behemothia, joo. Niin kuin kaikki huomaatte, niin tossa on vissiin levyn nimi sitten. Puolalaista tommoista Blackista. Behemothin toinen levy. Absentia Day. Sitten olisi vielä vähän Behemothia. Oliko niin, että tämän levyn mukana vai ton Absentia Dayn mukana tuli tommonen pahvinen kirkko, jonka voi rakentaa itse ja tehdä sillä sitten vaikka juhannustaikoja, jos siltä tuntuu. Black Sabbathin Born Again. Tääkin on ehkä mun mielestä niinku Sabbathin ihan parhaimpia levyjä. Killani aikapäällikkö. Tässä on jotenkin köpöiset soundit vaan, mutta muuten kyllä todella hyvä levy. Black Sabbathin The End, vaikka ei ihan vielä olekaan, mutta lähellä se alkaa olemaan. We sold our soul for rock and roll. Sabbath Bloody Sabbath. Mitäs sitten tulee? Tää on ehkä levyhyllyn helmi. Hyvän ystäväni Sarkiman Aten. Ehkä ensimmäinen bändi. Tai ainakin ensimmäinen levyttänyt bändi. Tässähän on myös Stratovariuksesta tuttu Jartsi mukana. Legendaarista. On kyllä vähän hankalat nämä muovitaskut. Mä en oikein niistä niin perusta. No sitten. Children of Bodomien Hexed. Uusin ja viimeisin levy. Ja tää on bändin jäbien nimmareilla. Myöskin Herra Laihon nimmari siinä on messissä. Ja mitäs sitten? King Crimson. Anteeksi. Crimson Glory tietenkin, ei King Crimson. Se on sitten jotain aivan muuta. Ja sitten tulee taas tommoista 80-luvun Suomi Trashia. Tässä on ehkä hienoin levyn nimi, mitä voi olla. It's amazing how stupid some people can sometimes be. Voisi olla lyhyempiäkin levyn nimiä, mutta Deftonesin Koino Jokan. Dimmu Borgiria.
No sitten alkaa tulla tätä Deep Purple-osastoa. Tää on käsittääkseni Purplen toi eka levy. Oi. Sitten on In Rock. Nyt tää menee vähän hankalaksi kyllä. Fireball. Machine Head. Tuolla on joku Burni. Who do we think we are? Sitten on joku tämmönen Deep Purple Singles A ja B puolet. Tämmönen kokoelmatyyppinen. Perfect Strangers. Ja tää on ehkä Purplen. No, uskallan väittää, että ehkä paras. Ainakin parhaimpia. Tosi tääkin on Stormbringeri. Tääkin on kyllä erinomainen teos. Deep Purple Infinite. Onhan noi siis kaikki älyttömän hyviä levyjä. Oi, ja sitten oli Flashback Sliders, eli Backslidersin Jannut soittaa Albert Järvisen pienellä tuomalla bonuksella noita Hurrikanesen biisejä. Erinomainen. Fate No More. Lisää Fate No More. Mikähän tää on? Tää on tommonen. Ihan niinku ostin kannatuksen vuoksi tuolta Oulusta festareilta paikallista black metallia. Tai en tiedä onko se paikallinen. No sitten Foreseenia. Oikein kivaa tommoista vähän niinku HC-menoa. Gojira Magma. Ja Guns N' Roses Lies. Olen menossa Tampereelle kesällä katsomaan. Ja lämpärinähän toimii tietenkin yksin oikeutetusti Public Enemy. No siinä on toi Appetite for Destruction. Sitten taitaa olla vielä Use Your Illusion 2. Mikä on minusta parempi kuin 1, mutta kyllä sekin pitäisi hoitaa. Gillanin Glory Road. Gillanin Magic. Ja Grease Helmet. Tässä on muun muassa Amorphiksesta tuttuja kavereita plus Andy McCoy. Oikein kivaa tämmöstä rockia. Ja se oli kuulkaa siinä tämä osio. Jatketaan seuraavalla kerralla tuosta. No niin, semmonen setti. Sieltähän löytyi vaikka minkälaista lättyä. Kiitos kun katsoit tämän videon loppuun asti ja jatketaan samaa mallia seuraavalla videolla. Moro!